peukuta tää video ja heti kun sä oot kattonut tän, niin mene tuohon kuvaukseen ja klikkaa sitä linkkiä siellä, jos sä haluat osallistua semmoiseen arvontaan, missä sä voit voittaa New Yorkin matkan kahdelle. Jep, ja siis tää on ihan mahtava arvonta ja kannattaa osallistua. Moi, mä oon Elina. Ja mä oon Sofia. Ja siis tässä videossa me aiotaan katsoa kuvia meidän ihan mahtavasta EF-kielimatkasta, mikä me tehtiin siis kesällä. Ja siellä oli oikeesti niin ihanaa, ja me oltiin siis Espanjassa Malagassa. Ja se on nyt tosi hyvä katsoa, että mitä kaikkea me tehtiin ja vähän muistella, koska nyt on siis talvi ja jopa lunta. Ja täällä on nyt kylmä, niin kun mä katson niitä kuvia, meillä tulee ainakin tosi hyvällä. Todellakin, kun se on niin ihanaa ja lämmintä. Mm-hmm. Ja tää video on siis yhteistyössä EF:n kanssa. Ja sitten mennään vaan katsomaan kuvia. Jee! Aaaa, toi on muuten ihana kuva. Siis tää oli silloin, kun me oltiin siellä lentokentällä. Menossa sinne Malagaan. Joo, mä muistan ton vielä ihan täysin. Tuolla oli niin kiva oikeesti. Meillä oli silloin niin hyvä olla myös, koska siis me oltiin saatu just niinku EFLtä kaikki niinku jutut, että mitä pitää pakata, että kun on hyvä lista. Ja sitten me tiedettiin, että kaikki mitä pitää olla ja millanka pitää olla ja missä. Mm-hmm. Ja sitten meillä oli koko ajan avustaja mukana, mikä oli myös ihan super hyvä juttu. Jep, me oltiin saatu siis ihan superhyvät ohjeet ja sit meillä oli ollut semmonen palaveri ennen tuolla netissä, että just, että missä me käytiin nähti se niin koko reissun tapahtumat ja et mitä me just tarvitaan sinne, niin oli tosi niinku semmoinen hyvä fiilis ja tosi semmoinen varma fiilis, että niinku tietää, mitä tapahtuu. Ja meidän siis koirakkia näkee tosi innoissaan tästä meidän matkasta. Tää on niin kiva kuva kans. Tässä olisi meidän residenssi, eli se, missä me oltiin. Me asuttiin siellä ja myös käytiin koulua siellä ja me syötiin siellä. Ja tää oli se meidän niinku pääpaikka, missä me oltiin. Oh, toi oli, mä muistan ton niin hyvin, koska siis mä olin tosi innoissaan menossa sinne. Ja sitten kun mä oltiin siinä bussissa, mä katsoin maisemia. Sit kun toi tuli, mä olin silleen, oh, toi on ihan super niinku hieno. Siinä mä näin, että siinä oli just se EF-kyltti. Mä olin niin innoissaan. Ja sitten kun me käveltiin siinä, niin eka juttu mitä me nähtiin on, että siellä on jättimäinen uima-allas. Mä olin niin innoissaan, koska mä rakastan uida. Siinä mä olin heti silleen, että oh, meidän on pakko mennä uimaan tänään. Ja sitten alkoi silleen, joo, totta kai voidaan mennä. Ja siellä oli myös, me syötiin siellä ja siellä oli tosi hyvää ruokaa. Kyllä. Ja sitten me myös nukuttiin siellä. Ja siellä oli oikeastaan kiva nukkua, mutta ekana yönä vaan miettii, että missä peitot on, koska me luultiin, että siellä on peitot. Mutta siellä oli niin lämmintä, että sellaiset ohuet peitot. Oli tosi hyvä, koska siellä oli niin kuuma. Niin, joka oli täydellistä. Meillä oli parvekkeessa meidän huoneessa, niin oli ihanaa. Niin, se oli ihan mahtavaa oikeesti. Ja me oltiin siis kahdestaan siinä meidän huoneessa, että sitten siinä oli silleen, että niinku aina kahden huoneella on niinku yksi vessa ja sitten kahden huoneella oli yksi vessa ja ne kaikki oli tavallaan samassa niinku osassa. Joo, mutta siellä oli ihan mahtavaa oikeesti ja ne kaikki tyypit siellä oli niin ihania kieltejä, että siellä oli kyllä myös tosi turvallista ja hyvä olla. Jep, ja vielä yksi juttu niistä huoneista, siis mä en ymmärrä miksi Suomessa ei ole tätä, mutta siellä ne tyynyt oli semmosia niinku pitkiä pikkuloita, mitkä niin on sen koko sängyn leveyden niinku mittaisia. Niinku miksi Suomessa ei ole tämmösiä, se oli niin hyvä idea. Siellä oli kyllä niin hyvä nukku oikeesti ja siellä oli lämmin ja mahtavaa joten. Siellä oli ihanaa. Siellä oli niin ihanaa, koska siis meillä oli päivissä, meillä oli aluksi koulua ja sitten sen jälkeen meillä oli kaikki mahtavia aktiviteetteja, mikä oli ihan mahtavaa. Niin me tehtiin aina kaikki tosi hauskoja, esim. Ulkojuttuja, me käytiin jossain museoissa tai puistoissa. Ja siinä myös mentiin just niinku toreille ja kaupungille ja kauppoihin. Ja siis siellä oli niin hauskaa. Ja se oli myös ihana nähdä kaikki juttuja, niinku, mitä Espanjassa on. Esimerkiksi eri jätskejä ja kaikkea sellaista, niin oli ihan mahtavaa. Joo, mut oli oikeesti siis niin ihana
kokemus. Ja siis Sof osti aurinkolasit yhdestä niistä torin vuoreista. Joo, ne oli niin söpöt ja ihanat ja mä oon pitänyt niitä kyllä paljon. Kyllä, mutta oli ihan superkiva nähdä just kaikkea niinku kulttuurista. Ja kans just oli niin siisti esimerkiksi mennä näkee siis eri kasvillisuus, mitä Suomessa ei ollut. Ja me mentiin semmoseen johonkin luontopuistoon. Niin, ja sit siellä mä löysin myös ihan supersöpön kukan maasta. Ja mä olin niin iloinen, koska se näytti ihan niinku täysin sellaiselta niinku pääsellä. Siis se oli sellainen ihana. Ai niin, ja mä ostin yhdestä niistä vuodeista semmosen tosi söpön niinku kumiankan, niin, jossa paidassa lukee niinku joku influencer tai joku, että joku niinku selfies tai joku tämmöinen, se ottaa niinku itsestään kuvaa. Niin, ja mulle pakko ostaa se, koska siis sehän on ihan me. Niin. Ja mä muistan vielä yhden jutun siellä torilta vielä. Siellä oli ihan mahtavaa sen takia, koska mä olin etsinyt jotain tiettyjä karkkia tai jotain sieltä ja sipsejä. Ja sitten siellä oli sellainen karkkiputiikki, jossa niinku löytyi joka ikistä karkkia, mitä mä oon etsinyt. Mä olin ihan innoissaan. Aini ja Espanjassa oli myös parhaat jätskit. Siellä oli monta jätskit. Kyllä. Oh, siis nämä on niin ihanat kuvat. Tossa jätskikuvassa me ollaan siis meidän suomalaisten kavereiden kanssa jätskillä. Toi oli kai eka kerta, kun me maistettiin niin espanjalaista jätskiä, oli oikeesti niin hyvää. Ja sit toi toka kuva, missä noi churrat, niin siis me saatiin maistaa oikeita maltalaisia churreja, mikä oli ihan superhauska. Siis niin oli erilaisia kuin kuvitella, ja sit, siis siellä me oltiin meidän uusien ystävien kanssa, jotka oli ruotsalaisia. Ja siis se oli tosi kiva, että päästä tutustumaan eri maalaisia. Et meillä oli ruotsalaisia, puolalaisia, kanadalaisia, sitten norjalainen ystävä. Ja yksi ranskalainen. Siellä oli, niinku, oli tosi kiva tutustua niin. Niin oli. Se oli tosi kiva, että sai myös sieltä uusia niinku, ystäviä, koska se oli tosi kiva juttu myös siitä reissusta. Kyllä. Aina muistan, siis kun mulla oli semmoinen niinku purkkapussi mukana, koska siis niinku me tarvittiin purkkaa niinku suomalaista purkkaa. Ja se oli just suomalaista. Niin sitten kun siinä paketissa lukee niinku sylitolipurkumi, niin sitten kun mä tarjoin sitä niinku ulkomaalaisen myös, että mikä ihmettä nimi on, että miksi toi on pitkä sana. Voi sanoa vaan purkka sitten. Niin, ja sitten yritti sanoa sitä ja se oli tosi hauska. Oi wow, tää on niin söpö kuva. Mä muistan tästä täysin. Joo, siis tässä me oltiin niinku siinä kohdassa Espanjassa, mikä on niinku kaikista eteläisin kohdassa Espanjasta, mistä näkee Marokkoon eli Afrikkaan. Niin, ja muistan, kun me yritettiin ottaa kuvia, niin kun siellä tuuli ihan täysin. Oikeasti. Niin meidän hiukset ja niinku meidän mekot meni ihan täysin kaikkea. Mut mä oikeesti rakastin tätä rantaa, koska mä sukelsin paljon. Ja siellä oli niinku kaloja, jotka tuli oikeesti lähelle. Sit siellä oli, mut siis se oli vaan tosi suolasta se vesi, että jos sitä meni silmiin, niin se hirveä. Se oli niin suolasta, se oli ihan, että pystyi vaan kelloa siinä. Niin, mun mä tykkäsin myös sukelta. Se oli niin sinistä. Ai niin, siis Sof haki miljoonia simpukoita. Joo, kyllä. Mulla on vielä simpukoita tuolta sieltä merestä. Sitten siis se laittoi mut seisoo silleen niin, että mä kahlasin polvia. Sitten se paina meni sukeltaan, sitten mulla ei vaan kädet tälleen. Sitten se antoi mulle simpukoita. Sitten myin välillä käydä viemään ne. Joo, kiitti. Juoksutti mua. Mä juoksin, koska mä halusin hakea simpukoita. Ai niin, ja vielä kun me yritettiin ottaa video tuolla tosi tuli. Ai no se oli vielä vaikeampaa. Siis kun me yritettiin huutaa sieltä kuulua. Oh, se tuuli on niin. Se tuuli niin. Niin myös meidän hiukset menisi ihan tälleen. Joo. Mut onneksi oli harjo. Oli niin kiva kokemus. Niin oli ja mä rakastin sitä kokemusta ja se oli myös tosi kiva, että me pystyttiin tähän sieltä jo pitkälle. Oi wow, muistan tän. Siis EF järjesti meille niin paljon kaikkia kivoja aktiviteetteja. Mm. Että semmosia niinku isompia, missä me mentiin niin jonnekin silleen kaupungilla tai just niinku museon tai niinku tehtiin jotain siistiä vai mentiin vesipuistoonkin. Mutta siis muistan, siis oli niin hauskaa ja niin semmoista niinku silleen, se oli ihana kun oli silleen semmoinen suht tiivis porukas noissa niissä aktiviteeteissa, mitä oli siellä itse residenssiassa. Koska siis tässä aktiviteetissa me tehtiin silleen, että oli semmoinen kisa, että piti niinku kananmunalle kehittää semmoinen suoja, että kun sen tiputtaa, oliko se ekasta kerroksesta tai tokasta. Se oli mun mielestä. Tai kolmannes jopa, niin sitten se pysyy niinku ihan kasassa se kananmuna, että se ei mene rikki. Yeah. Sitten se oli ihan super hauskaa, kun sitten pääsi tutustumaan just uusiin ihmisiin ja sitten oli kiva semmoinen leikkimielinen kisa.
mutta sitten kaikki onnistui siinä, mikä oli tosiaan. Niin ja sit myös siellä se residenssien, residenssien jo kaikki ne tyypit siellä, ne oli myös kaikki niin ihania ja kiltejä ja ne, kun ne teki niitä aktiviteetteja, niin se oli ihan superhauskaa ja ne kaikki oli niin oikeasti mukavia, että siitä oli ihan mahtavaa olla. Oli ihanaa nyt muistella tätä meidän Malaga EF-reissua, koska tässä meillä oli niin ihanaa ja hauskaa siellä, että se olisi kyllä tosi ihanaa tehdä joku vuosi uudestaan, vaikka ei niin joululla. Mutta siis tuolla EF-matkalla oli oikeasti niin ihanaa, siis niin saatiin uusia ystäviä, sitten saatiin oppia just siitä ihanasta kulttuurista, niin paljon kivoja aktiviteetteja. Ja siis oli vaan niinku ihan super hauskaa, aina tietenkin oli ihan super hyvää ruokaa. Niin oli, ja sitten myös ne kaikki ihmiset siellä oli niin ihania ja kilttejä. Ja siis tietenkin oli kiva oppia just kieli. Uh-huh. Että se on kiva, että niinku pääs ainakin silleen voimakkaasti alkuun. Niin. Tai silleen nyt ainakin ymmärtää. Niin ymmärtää jo vähän. Ja sitten me pitää vaan harjoitella, että myös on enemmän. Mutta kyllä, ne opettajat siellä oli myös tosi ihania. Todellakin. Ne oli ihania. Niin ne oli. EF-tyylit. Mä rakastin meidän opettajaa. Se oli ihan. Oli vaan kokonaisuudessa ihana matka. Niin. Mutta kiitos teille tosi paljon, kun katsoitte tämän videon. Ja toivottakaa tämän videosta tippasitte. Tilatkaa meidän kanava, ette ole tilannut. Ja kertokaa teidän kaikille kavereille. Jep, ja seuratkaa meitä Instassa. Ja me seuratkaa Elkoa Instassa. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Moikka!